Mõeld, et nad oma töö ära tõid. Selline oli ka tegid natuke. Ikka tegin, jah. Thank you.
is there any safety word by them? See ya. Eks tämä on mun vajaa näköistä kokeen tätä. Nyt mä tulin sinne tukkaat liikaa vielä ja mä pyrkisin tätä tormus puhtas. Tätä mulla oli vajaa. Emme lähti, ei se. Joo. Thank you.
Thank you.